Okei, aloitetaan täältä ensimmäisestä kysymyksestä. Kuka NHL-pelaaja todennäköisemmin voittaisi luistelukilpailun? Connor McDavid. Kenellä NHL-pelaajalla on paras laukaus? Ovechkin. Kenellä NHL-pelaajalla on parhaat kädet? Patrick Kane. Ketä NHL-maalivahtia et missään nimessä haluaisi kohdata läpiajossa? Juuse Saaras. Kuka NHL-pelaajalla olisi sun mielestä parhaan uran Hollywoodissa? Esa Lindell. Toisessa, kun kysyttiin parasta laukoja, niin sanoit Ovechkin. Ja siitä sai 39 pistettä, eli sä pääsit siinä jo 100 pisteeseen, mikä oli myöskin se tavoite, että nyt voit vähän juhlia kameralle sieltä 100 pistettä, jos haluat. Yes.